hahmo Wix. Pelailua ja kaikkia randomia. Niin, se oli Smuvex tässä taas, terve. Elikkä tässä mä pelasin CS tuota, niin tässä oli ryssiä kalikalalla koko tiimiä. Nyt tulee takaa pian vihuja. Mä sanon 5 kertaa tässä näin. Takaa tuloa. Eikä ne tajua. Mitä ihmettä? Facepalm. No problems, no problem. Mitä tästä opimme? Turha info näille ryssille. Just don't smoke me. Sitten vähän varoituksen sanana niin sellaisille, jotka ei ymmärrä näille tällaisille pippelihuumorille ja muulle, niin että jos ei ymmärrä, niin nyt kannattaa sulkea video. Mutta joo, tässä tällainen ekstra juttu teille. Vähän hauskaa. Easy peasy with hyper beast. Mie tiesin, että tuo sanoo noin. Nyt se on ihan oikeesti nolle levin kylliä ku... Kyllä siltä kuulostaa. Siis mua! Let's go! Voi vittu. Sillä on se suussa, sit se vaan kävelee sille hiljaa ja mennään kaasti. Eikö sun kannattais ottaa sun ikulle pois sieltä suusta, ettei se kaadu? Oh,